Oikein siunattua, rauhallista, tervettä, turvallista, antoisaa, muutenkin mukavaa armovuoden 2022 toiseksi viimeistä päivää. Täältä Metromanilasta Filippiineiltä Kaakkois-Aasiasta sinne koti-Suomeen tai missä sitten tätä lähetystä seuraattekin joko suorana tai nauhoitettuna täältä YouTubesta. Et minä nyt sen verran rikon lupaustani, että olla puuttumatta tämän Mauno Mappilan videoon, sain sellaisen kehotuksen, en tiedä tuliko Jumalalta vai keneltä. Tämänkin saatte tietysti tämän videon tutkia ja koetella Jumalan sanalla ja rukouksella ja niin edelleen, niin kuin kaikki muutkin. Mutta sain sydämelleni maltillisena arminiolaisena ja ennen kaikkea Jeesuksen maallikkotodistajana ja seuraajana ojentaa veli Mauno Mattilaa niistä muutamista kalvinismia ja kalvinisteja vastaan hyökkäävistä videoista, jotka hän päättyvänä vuonna latasi YouTubeen. Sieltähän Lahden reformoidusta seurakunnasta eräs veli jo vastasi joko yhdellä tai kahdella videolla ainakin näihin videoihin. Korostan sitä, että en ole kääntynyt kalvinistiksi. Olen edelleenkin perusnäkemykseltäni pelastusopissa, eli soteriologiassa, maltillinen arminiolainen, mutta minun mielestäni tällaiset hyökkäykset kalvinisteja vastaan, joista monet ovat ihan elävässä uskossa. Ja monet heidän niin kuin näistä teologisista sukulaisistaan reformoiduista kristityistä ovat samoin. Toki monet arminiolaisetkin. Niin haluan ottaa kantaa tähän. Ja luen sitten Raamatusta joitain jakeita johdannoksi. Jesajan kirjasta, siis profeetta Jesajan kirjasta luvusta 42 jakeista 1-4. Ja sitten vielä 6-7. Katso minun palvelijani, jota minä tuen, valittuni, johon sieluni on mieltynyt. Tämä on ennustus Jeesuksesta, Jeesus Messiaasta. Olen laskenut henkeni hänen ylleen, hän tuo oikeuden kansakuntien keskuuteen. Hän ei huuda eikä korota ääntään, ei anna sen kuulua kadulla. Särjettyä ruokoa hän ei muserra ja heikosti palavaa kynttilän sydäntä hän ei sammuta. Hän toteuttaa oikeutta uskollisesti. Hän ei sammu eikä murru, ja hän saattaa oikeuden voimaan maan päällä. Meren saaret odottavat hänen opetustaan. Minä, Herra, olen vanhurskaudessa sinut kutsunut. Minä tartun sinun käteesi, varjelen sinut ja annan sinut liitoksi kansalle, valkeudeksi pakanoille. Avaamaan sokeiden silmät, päästämään vangit tyrmästä, pimeydessä istuvat vankilasta. Ja sitten Vanhan testamentin ihan viimeisistä kirjoista. Sakarian kirjan luvusta 14, jakeet 7-9 ja sitten kuusitoista. On tuleva päivä, Herralle se on tunnettu. Silloin ei vaihdu päivä ja yö, illallakin on valoisaa. Siis luen edelleen Raamattu kansalle käännöstä. Sinä päivänä virtaavat elävät vedet Jerusalemista, puolet niistä itäistä, puolet läntistä merta kohti. Näin tapahtuu kesät ja talvet. Herra on oleva koko maan kuningas, sinä päivänä Herra on yksi ja hänen nimensä yksi. Mutta kaikki jäljelle jääneet niistä kansoista, jotka hyökkäsivät Jerusalemia vastaan, kulkevat vuosi vuodelta sinne ylös kumartamaan kuningasta Herraa Sebaotia,
ja viettämään lehtimajan juhlaa. No sitten Malakian kirjasta luvusta 1 ja 11. Auringon nousun maista aina auringonlaskun seudulle asti minun nimeni on oleva suuri kansojen keskuudessa. Joka paikassa uhrataan suitsuketta minun nimeni kunniaksi ja tuodaan puhdas ruokauhri. Minun nimeni on oleva suuri kansojen keskuudessa, sanoo Herra Sebaot. Ja sitten tässä Raamattu kansalle käännöksessä, ei ole tätä lyhyttä Malakian kirjan 4. lukua, vaan on sitten hieman pidennetty Malakian kirjan 3. luku. Ja siitä jakeet 20 ja 21. Mutta teille, jotka pelkäätte minun nimeäni, koittaa vanhurskauden aurinko ja parantuminen sen siipien suojassa. Te lähdette ulos ja hypitte kuin syöttövasikat. Te tallaatte jumalattomat ja he ovat tomua teidän jalkapohjienne alla sinä päivänä, jonka minä teen, sanoo Herra Sebaot. Ja sitten Uuden testamentin puolelta. Johanneksen evankeliumin luvusta 10 ja 16. Minulla on myös muita lampaita, jotka eivät ole tästä lammastarhasta. Niitäkin minun tulee johdattaa ja ne kuulevat minun ääneni, Jeesuksen omia sanoja. Ja on oleva yksi lauma ja yksi paimen. Siitä Jeesuksen valtavasta ylimmäispapillisesta rukouksesta Johanneksen evankeliumin 17. luvusta. Jakeet 20-24. Ja alaotsikko Jeesus rukoilee kaikkien uskovien puolesta. Mutta minä en rukoile ainoastaan heidän puolestaan, vaan myös niiden puolesta, jotka heidän sanansa kautta uskovat minua. Hän nyt puhui näistä 11 opetuslapsestaan, koska Petturi ja Juudas Iskariot oli jo poistunut sieltä yläsalista kavaltaakseen Jeesus. Että he kaikki olisivat yhtä, niin kuin sinä isä olet minussa ja minä sinussa. Rukoilen, että hekin olisivat yhtä meissä, jotta maailma uskoisi, että, sinun lähettäneen minut. Sen kirkkauden, jonka sinä olet antanut minulle, minä olen antanut heille, jotta he olisivat yhtä, niin kuin me olemme yhtä. Minä heissä ja sinä minussa. Jotta he olisivat täydellisesti yhtä, että maailma tietäisi, että sinä olet lähettänyt minut ja rakastanut heitä niin kuin sinä olet rakastanut minua. Hypätään apostolien tekojen puolelle lukuun 10 jakeisiin 34-35 Pietarin vapaamuotoinen saarna tai todistus sadanpäällikkö Korneliuksen talossa. Pietari alkoi puhua ja sanoi, nyt minä todella käsitän, ettei Jumala katso henkilöön, vaan jokaisessa kansassa se, joka pelkää häntä ja tekee sitä, mikä on oikein, on hänelle mieleinen. Sitten ensimmäiseen korinttilaiskirjeeseen lukuun 3 jakeisiin 10-15. Ja väliotsikko, Kristus on ainoa perustus. Sen armon mukaan, jonka Jumala on minulle antanut, olen viisaan rakentajan tavoin laskenut perustuksen ja toinen rakentaa sille. Mutta kukin katsokoon, kuinka rakentaa. Muuta perustusta ei kukaan voi laskea sen lisäksi, mikä on jo laskettu, ja se on Jeesus Kristus. Kuka sitten rakentaakin tälle perustukselle rakensipaa kullasta, hopeasta, jalokivistä, puusta, heinistä tai olista, itse kunkin työ tulee näkyviin. Sen tuo ilmi se päivä, joka ilmestyy tulessa, ja tuli koettelee, millainen kunkin työ on. Jos jonkun tekemä rakennus kestää,
hän saa palkan. Jos jonkun työ palaa, hän kärsii vahingon, itse hän kuitenkin pelastuu ikään kuin tulen läpi. No sitten filippiläiskirjeen luvusta 3 ja keistä 12-16 ja väliotsikko kohti päämäärää. Ei niin, että olisin jo saavuttanut sen, siis ylösnousemuksen kuolleista tai tullut täydelliseksi, vaan minä riennän sitä kohti, että voittaisin sen omakseni, koskapa Kristus Jeesus on voittanut minut omakseen. Veljet, minä en katso sitä vielä saavuttaneeni. Yhden minä kuitenkin teen. Unohtaen sen, mikä on takana ja kurottautuen sitä kohti, mikä on edessä, minä riennän kohti päämäärää, saadakseni voittopalkinnon, jonka omistamiseen Jumala on minut kutsunut taivaallisella kutsulla Kristuksessa Jeesuksessa. Ajatelkaamme siis näin, niin monta kuin meitä on täydellistä. Jos jossakin kohden ajattelet toisin, Jumala kyllä ilmoittaa teille, kuinka asia on. Kunhan vain, mihin saakka olemme ehtineetkin, vaellamme samaa tietä. Ja bysanttilaisen alkutekstin mukaan, saman säännön mukaan. Ja sitten vielä ilmestyskirjasta. Luvusta 7, jakeet 9 ja 10 ja sitten 13-17. Ja väliotsikko suuri valkopukuinen joukko. Tämän jälkeen minä näin, siis apostoli Johannes näki, suuren joukon ihmisiä, joita ei kukaan voinut laskea. Kaikista kansanheimoista, sukukunnista, kansakunnista ja kielistä. He seisovat valtaistumme edessä ja karitsan edessä, siis Jeesuksen edessä, yllään pitkät valkeat vaatteet ja käsissään palmunoksat ja huusivat voimakkaalla äänellä. Pelastus tulee meidän Jumalaltamme, joka istuu valtaistuimella ja karitsalta. Yksi vanhimmista alkoi puhua ja kysyi minulta, keitä nuo pitkiin valkeisiin vaatteisiin pukeutuneet ovat ja mistä he ovat tulleet. Minä vastasin hänelle, Herrani, sinä sen tiedät. Hän sanoi minulle, nämä ovat ne, jotka tulevat siitä suuresta ahdistuksesta. He ovat pesseet vaatteensa ja valkaiseet ne karitsan veressä. Sen tähden he ovat Jumalan valtaistuimen edessä ja palvelevat häntä päivät ja yöt hänen temppelissä. Ja hän, joka istuu valtaistuimella, leivittää telttamajansa heidän ylleen. Ei heille enää tule nälkä eikä jano. Aurinko ei satu heihin eikä mikään helle. Sillä karitsa, joka on valtaistuimen keskellä, paimentaa heitä ja johdattaa heidät elämän vetten lähteille. Ja Jumala pyyhkii pois kaikki kyyneleet heidän silmistään. Eli miksi nyt käytin näin paljon aikaa näiden raamatun kohtien lukemiseen? Koska ne ovat johdantona tälle videolle, jolla yritän osoittaa samalla rakkaudellisesti ja armollisesti veli Maunoa kohtaan, hänen näitä innokkaita ihailijoitaan kohtaan, että kuitenkin yrittäen pysyä totuudessa, sikäli kun sen ymmärrän Jumalan sanan pohjalta ja vanhurskaudessa. Että tällaiset videot, joissa hyökätään jotain toista kristillistä tunnustuskuntaa tai teologista koulukuntaa vastaan, tuovat enemmän häpeää kuin kunniaa Jeesuksen nimellä ja Jumalan valtakunnalla, ja niistä on enemmän haittaa kuin hyötyä. Meidän pitää muistaa se, että mikään laisuus, läisyys, lisyys tai ismi kristikunnan piirissä ei meitä pelasta, vaan Jeesus pelastaa meidät. Eli kautta koko kristikunnan, aina kalvinisteista ja reformoidusta arminiolaisiin, tunnuskunnallisista kristityistä, valtakuntakristittyihin, yhteiskristillisiin henkilöihin, katolisista karismaatikkoihin, luterilaisista ortodokseihin, adventisteista, vapaakirkollisiin, metodisteista, helluntaalaisiin, pelastusarmeijalaisista baptisteihin, olipa mikä tunnustuskunta tahansa. On sekä niitä henkilöitä, jotka ovat elävässä uskossa Jeesukseen, ovat
Jeesuksen vedellä pestyä, ovat saaneet syntinsä anteeksi ja edelleen seuraavat heitä. Sitten on luopioita, jotka joskus olivat tässä pelastavassa uskossa Jeesukseen, mutta eivät syystä tai toisesta enää seuraa heitä. Ja sitten on valitettavasti nimikristittyjä, myöskin vapaissa seurakunnissa, herätysliikkeissä ja kirkkokunnissa, joilla on siis kristitty nimi. Valitettavasti osa heistä voi olla jopa sanajulistajia, teologia tai muita päätoimisia hengellisen työntekijöitä. Mutta he eivät koskaan ole tietoisesti antaneet elämäänsä Jeesukselle, siis eivät ole uudesti syntyneet. Sen takia on turha hyökätä jotain muuta tunnustuskuntaa tai teologista koulukuntaa vastaan, vaan Mauno veljenkin pitäisi tutkia omaa sydäntä, että onko hän oikeassa suhteessa Herraan Jeesukseen. Onko hän niin pyhittynyt, niin koko sydämesti Jeesukselle antautunut, niin pyhällä rakkaudella kaikkia uskoveljään ja sisariaan yli kaikkien oppia suuntarajojen rakastava kuin hänen pitäisi olla. Onko hänen palvelutyönsä ihan oikealla kohdalla Jumalan tahdossa ja suunnitelmissa. Ja jos se ei ole, niin hänen pitäisi ensin tehdä itse parannusta. Ja rukoilen, että alkavana vuonna 2023 mahdollisimman pian Jeesus kohtaa niin väkevästi veli Maunon, että veli Mauno vaikenee täällä YouTubessa joksikin aikaa ja itkee syntejään, mahdollisia syntejä, lankeemuksiaan, harha-askeleitaan, palvelutyössään ja puhdistua pyhittäytyy ensin. Ja sitten hän näiden hyökkäävien videoiden ja arvostelevien videoiden, paljastusvideoiden, salaisuusvideoiden asemesta lataa tänne YouTubeen anteeksi pyyntövideon tai videoita. Ja että hän alkaa videossaan rukoilla lämpimästi kaikkien uskovien puolesta. Ei vain niiden puolesta, jotka ovat suunnilleen samaa mieltä kristinopin yksityiskohdista kuin hän itse. Tämä on tietysti meille kaikille näin Jeesuksen takaisin tulon aattohetkinä hyvin tärkeää, että asiat olisi tulleet ylöspäin ennen kaikkea kunnossa ja sikäli kun se on mahdollista lähimmäisiin kunnossa. Herra, meitä kaikkia myöskin allekirjoittanutta armahtakoon. No niin, nyt nämä 10 kohtaa, joiden perusteella olen sitä mieltä, että Mauno Mattilan ristiretki lainausmerkeissä kalvinismia vastaan on turha. Ja huomatkaa minun mielestäni, hän itsekin tietää, tai ainakin hänen pitäisi evankelistana tietää nämä 10 asiaa. Yksi, hän itsekin tietää, että kalvinistien ja reformoitujen kristittyjen joukossa on paljon Jeesuksen todellisia opetuslapsia. 2. Hän itsekin tietää, että kasvava määrä kalvinistia ja reformoituja kristittyjä suhtautuu myönteisesti uskovaisten yhteyteen, ja he jopa rukoilevat, että se tasaisesti kasvaisi sekä vahvistuisi. 3. Hän itsekin tietää, että kalvinistia sekä reformoituja kristittyjä, kuten arminiolaisiakin, on monenlaisia. Aina vahvasti yhteiskristillisistä, lämpimästi karismaattisista ja sangen maltillisista hyvin eristäytyviin tiukasti sessationistisiin, jotka eivät siis usko Pyhän Hengen yliluonnollisten ihme- ja merkkilahjan, kuten kielellä puhumisen, kielten selittämisen, sairaiden yliluonnollisen parantamisen tai riivaajien ulosajamisen, eli voimatekojen enää toimivan kristittyjen parissa. Ja hyvin jyrkkiin asti. 4. Hän itsekin tietää, että Jeesus ei katso ensisijaisesti tunnustuskuntaamme, teologiseen koulukuntaamme, opillisiin näkemyksiimme, eikä mihinkään muuhunkaan ulkonaiseen eikä toisarvoiseen, vaan ennen kaikkea meidän sydämiimme. 5. Hän itsekin tietää, että kasvava määrä kalvinistia sekä reformoituja kristittyjä on varsinkin 1960-luvulta lähtien täyttynyt Pyhällä Hengellä. Tai ainakin hänen tulisi tietää tämä asia. Siitä on valtavasti kirjoitettu ja on videoleikkeitä, televisio- ja radio-ohjelmia, varmaan elokuviakin. 6. Ja dokumentteja. Hän itsekin tietää, että pysymällä Jeesuksessa uskovaiset kalvinistit ja reformoidut kristityt pelastuvat yhtä varmasti kuin uskovaiset arminiolaisetkin.
tähän väliin tekisi mieli ottaa lainaus apostolien teoista. Luvusta 15. Ja tästä niin sanotusti Jerusalemin kirkolliskokouksesta, joksi veli Leo Meller Patmos-lähetyssäätiöstä sitä jo monia vuosia sitten kutsui. Se joskus vuoden 50 vaiheella oli parikymmentä vuotta sen jälkeen, kun Jeesus vuodatti ristillä verensä ja hänen siis kuoli ja hänet haudattiin ja hän nousi kolmantena päivänä kuolleesta ja sitten 40 päivää myöhemmin astui ylös taivaaseen ja 10 päivää sen jälkeen lähti Pyhän Hengen ensimmäistä kertaa opetuslastensa ylle. Siis ensimmäinen Pyhän Hengen vuodatus. Jakeista 8-11 oli tämä kiista näiden maltillisten juutalaiskristittyjen tai juutalaisopetuslasten ja jyrkkien judaististen juutalaisopetuslasten välillä siitä, että pitikö pakana uskovien, siis miespuolisten ympärileikkauttaa itsensä ja pitikö heidän sitten sukupuoleen katsomatta alkaa noudattaa näitä juutalaisia ruoka- ja puhdistus- ja muita sääntöjä ja juhlia. Ja Jumala synäitten tuntija todisti heidän puolestaan antaen heille Pyhän Hengen samoin kuin meillekin. Hän ei tehnyt mitään eroa meidän ja heidän välillään, sillä hän puhdisti heidän sydämensä uskolla. Miksi te siis nyt kiusaatte Jumalaa ja tahdotte panna opetuslasten niskaan ikeen, jota eivät meidän isämme, emmekä mekään ole jaksaneet kantaa? Mehän uskomme pelastuvamme Herran Jeesuksen armon perusteella samalla tavoin kuin hekin. Ja ihan vielä huutomerkin kanssa. Ja tuohon tulisi sanoa aamen. Seitsemän hän siis, eli Mattila, itsekin tietää, että miljoonat uskovaiset kalvinistit, reformoidut kristityt ja arminiolaiset vilpittömästi ja säännöllisesti rukoilevat toistensa puolesta. Kahdeksan hän itsekin tietää, että mikään opillinen näkemys tai teologinen koulukunta tai kristillinen taustayhteisö ei itsessään pelasta ihmistä, vaan yksin Jeesus Kristus sekä elävä ja pysyvä usko Jeesukseen Kristukseen henkilökohtaisena vapahtajana. Yhdeksän hän itsekin tietää, ettei Jeesus jaottele toisessa tulemisessaan ihmisiä sillä perusteella, mihin kristilliseen taustayhteisöön, teologiseen koulukuntaan tai muuhunkaan ryhmään he kuuluvat, vaan sillä perusteella kuuluvatko he hänelle, toisin sanoen, ovatko he hänen verellään pestyjä. Ja 10. Viimeiseksi, mutta ei vähäisimmäksi. Last but not least, Amerikan englanniksi. Hän itsekin tietää, ettei Jeesus tule karsinoimaan lainausmerkeissä uskovaisia taivaassa minkään opillisen, tunnustuskunnallisen tai muunkaan lainausmerkeissä ryhmäläisen piirteen takia, vaan että taivaassa uskovaiset tulevat olemaan ikuisesti ja täydellisesti yhtä samanpaimenen Jeesuksen omia. Eli tässä tämä video nyt on. Saatte tämän tutkia koetella Jumalan sanalla ja rukouksella ja saatte katsoa eri puolille kristikuntaa, paljon itseäni viisaampien uskovaisten näitä näkemyksiä asioista ja saatte käyttää tiettyyn rajoon asti myöskin tervettä järkeä. Rukoilkaa rakkaat uskoverit ja sisaret kaikkien uskovien puolesta. Niidenkin puolesta, joiden kanssa olette opillisesti ja tai muuten eri mieltä tai luonteeltanne erilaisia. Jumalan runsaasti siunaamaa ja varjelemaa ja puhdistamaa ja täyttämää ja voimaannuttavaa tai vahvistamaa uutta vuotta 2023 teille kaikille, myöskin veli Mattilalle. Näkemiä kuulemme.